Korpi Forest, tervehdys. Pitkästä aikaa luonnossa, metsässä. Tätä on ollut ikävä, mutta kiva täällä nyt olla sitten tällaisen tiimin kanssa tällä kertaa. Meillä on täällä Pauliina. Heips. Ja Mikko perinteisesti. Ja me ollaan Ruissalossa, Turussa. Ja me osallistuttiin tuossa tämmöiseen Skanssin Lux-tapahtumaan. Lux Skanssi tässä menneinä viikkoina. Se oli tämmöinen 3 viikon niin kuin valotapahtuma tai tämmöinen näin. Joo. About-tierallaan. Ja siellä meillä oli oikein, tai meillä oli siellä tämä meidän metsäelämys, taukotila, moment room, niin kuin mä haluaisin niitä kutsua tai kutsunkin. Ja siellä oli näiden, ketkä nyt visiteerasi tätä siellä kauppakeskuksessa, oli mahdollisuus ottaa tämmöinen hetki sitten metsässä, virtuaalisessa sellaisessa. Ja se oli oikein onnistunut tapahtuma. Ja Pauliinahan oli siinä niin kuin vetämässä tätä niin kuin isosti. Ja täytyy sanoa, että ilman Pauliinaa ei olisi ehkä tullut mitään tämmöistä näin, mitä nyt tuli. Ja yhtenä osana tässä oli se, että me haluttiin tehdä yhteistyötä näiden liikkeiden kanssa. Ja saatiinkin aika monta firmaa siihen mukaan. Joo. Muistatko monta suunnilleen? Jos arvontapalkinnot otetaan mukaan, niin sanotaan nyt 15 suurin piirtein ehkä. Joo. Eli huikean monta yritystä niin kuin messiin tähän meidän tai sinne niin kuin yhteistyössä meidän kanssa. Ja nyt kun me saatiin heiltä sitä rekvisiittaa sinne, niin me saatiin myös osa niistä niin kuin tämmöiseen tähän arvontaan. Ja meillä oli siellä tämmöinen kysely, jossa sai antaa palautetta meille ja samalla osallistuu tähän arvontaan. Ja montas meitä sinne osallistui, tai ei meitä, mutta niitä, ketkä niin kuin osallistui. Niitä oli 300 vai? 320 palautelomaketta saatiin. Joo. Ja nyt ne 320 sähköpostia on tuolla. Täällä. Sä voit vaikka ehkä näyttää, että siellä ne on sinne niin kuin jaettu. Ja meillä on semmonen systeemi tässä näin. Pauliinalla on tässä nämä niin sanotut palkinnot. Juu. Tai niin arvontapalkinnot. Ja täällä on sitten osallistujat. Ja tehdään silleen, että mä vedän vaikka tuosta yhden. Pauliina ehkä sanoo muutamalla sanalla siitä palkinnosta. Joo. Ja sitten arvotaan, että kenelle se menee. Ja Mikko on meidän Neiti Fortuna. Neiti Fortuna. Onnetar. Kyllä. Joo. Laitetaan homma rokkaamaan ja katsotaan, ketkä saa. Mä valitsen yksi. Valitsen yhden. Onko tässä yksi? Siinä on kaksi. No niin, onneksi olkoon. Otan tuosta no yhden. Niin. Ja luonnonlahjoja. Luonnonlahjoja oli kirja, jonka suomalainen kirjakauppa Skanssista tarjosi meille sinne osastolle selailtavaksi asiakkaille. Ja se kirja lähtee nyt sitten arvontaan tässä. Ja ei katsota. Ei. Möyhi. Toi tuntuu siltä, että toi tarttuu nyt Siinä on kaksi. Joo. Ei se mitään. Tää oli se, joka... Tämä menee Roosalle. Uhuu! Jee! Roosa. Onnea, Roosa! Laitetaan nämä yhteen. Joo, se oli ihan hyvä ajatus. Hyvä ajatus tässä. Että tiedetään. Ja me otetaan sitten luonnollisesti sähköpostilla niin kuin yhteyttä voittajiin. Sitten. Seuraava. Otetaan tommonen. Ja tämä on Turun seudun luontoretkiopas. Se oli toinen suomalaisen kirjakaupan meille tarjoama kirja sinne osastolle selailtavaksi. Kiinnosti erityisesti turkulaisia kävijöitä. Ihan tuore tältä vuodelta oleva painos. Loistavaa. Ja tämä luontoretkiopas menee... Ei, silmät kiinni. Joo. Aurinko häikäteni, niin ettei mitään näe kuitenkaan. Onko tässä yksi?
Tämä menee. Tämä oli se, joka oli. Aa, tässä ei ollut tota mitään etuliitettä. Eli kahdessa kerroksessa. Okei. Me joudutaan ottaa siis uusi. Joo. Otetaan uusi. Ja tämä on live-lähetyksen suola. Arvontalappu leikkaajalle. Kiire. Joo. Se taitaa mennä mun piikkiin. Siinä saat se. Joo. Tämä palkinto menee Sitylle. Sitylle. Onneksi olkoon. Jee! Joo. Okei. Laitaas ne tohon noin. Otas tehdas näin päin, mä roikotan täältä toisesta päästä, niin sä saat tästä valita näitä sitten. No, on helpompi näin. Sitten otetaan tuo. Ciao! Cafeen lahjakortti. 5 eurolla pääsee herkuttelemaan kahvilaan. Jees. Paikka artesaani jäätelöiden puitteissa. Kiva. Ja, testattu on, hyviä ovat. Joo. Ja tää oli tota siinä Skanssissa. Skanssissa joo. XXL:n sisäänkäyntiin vastapäätä suurin piirtein. Joo. No niin, ja sitten arvontakoneetta painetaan käynnistysnappia. Joo. Trrr. Tämä menee Katalle. Onneksi olkoon, Kataa. Hyvä, Kataa. Noin. Täällä on vähän jäänyt leikkaamaan. No. Sitten otetaan tos. Oho, meinasko mennä lähteä kaikki? Nyt meinas useampi tulla. Jungle Juice kassi. Saatiin Jungle Juice Barin Iirikseltä uniikki kangaskassi, mitä ei ole mahdollista mistään ostaa. Sen voi saada ainoastaan suhteilla. Kuka saa tämmöisen uniikin Jungle Juicen kassi? Tämä on niin hieno palkinto, että tämä vähän vielä sekoittaa. Joo. Tämä meni Iirikselle. Loistavaa! Jee. Hienoa! Iirikseltä Iirikselle. Niin, vaikkei varmaankaan samasta henkilöstä ole kysymys. Noin. Ja sitten napataan tosta tuommoinen. Mietinkin, että miksi se kuulosti tutulta. Tämä on juuri sanoin. Joo. Nuotioeväät partioaitasta. Partioaitasta saatiin meidän iltanuotiolle rekvisiittaa. Siinä oli emaloituja lautasia ja muki. Ja sitten siinä oli kuivamuonaa ja nuotiokahvia. Joo. Wow, loistavaa. Tääkin on loistavaa. Pääsee tota kätevästi syömään jonnekin metsään, nuotiolle. Joo. Vaikka tulevan talven hiihtoreitten lomassa. Joo. Voiko sitten rulla suksella tai normilla, mutta tota. Tai miksei, kun avannost nousee ylös, niin laittaa. Ja tämä menee Hiljalle. Tämä onneksi olkoon. Onnea, Hilja. Onnea. Semmoinen testaus. Kuvaako toi toinen, jos siinä ei ole tota enää? Ei kuva. Okei. Tämmönen pieni muotoinen tsekkaus tässä näin. Kuvaako se? Kuva. Okei. Tää on tätä startup-menoa. Startup-menoa sitten tota. Näitähän ei leikata. Ei paitsi vähän. Kerralla purkkii. Kerralla purkkii. Oh, vapaa. Ei mitään arvontaa voiskaan leikata. Ei. Joo. Tokmanin tonttupaketti. Tokmanni antoi tähän meidän metsäteeman hengen mukaisesti vihreälakkisen pehmotontun, jolla oli sen mukanaan semmoinen lasikupla, johon syttyy valot, kun laittaa batterit laitteeseen, ja siellä on semmoinen vihreä oksa kiertää siellä lasikuplan sisällä. No niin, hienoa. Joulua odotellessa. Kyllä, nyt rupesi olemaan jo konvehteja tuolla. Joo. No, mitäs meidän onne tarvitsee? Tämä palkinto meni Joelille. Onneksi olkoon, Joel! Onnea, Joel! Noin. Sitten katsotaan tästä. Cafe Brahen lahjakortti. Cafe Brahe tarjosi meille 10 euron lahjakortin, jolla pääsee herkuttelemaan heidän kahvilan herkkuja. Loistava. On myös testattu, ovat erinomaisia. Noniin. 3 viikon aikaa ehtii testaamaan aika hyvin kaikkea. Ihan varmasti. Ja tämä menee Tiialle. Onneksi olkoon, Tiia! Maukkaita kahvihetkiä. Joo. Kyllä. Sitten
Metsämuumipyyhe. Pieni käsipyyhit, vähän isompi frotee-pyyhe metsämuumiteemalla. Finlaysonilta saatiin ihanasti teemaan sopivaa, arvottavaa. Kyllä. Ja arvontakone rullaa. Rullaa siellä suhina tai rapina tai rahina. Sofialle. Sofiaus. Tämä on ollut hyvin naisvoittoista tämä. Joo. Ei se mitään. Sitten villipedot Tyynyliina. Myös Finlaysonin meille lahjoittama arpajaisvoitto Tyynyliina, missä on muistaakseni kettu ja jänis painettuna kuvioksi siihen Tyynyliinan päälle. Oikein kiva. Todellisia villipetoja. Kyllä. Jänikset syö ihan omena. Syö toinen toisensa. No niin, ja tämä menee sitten, katsotaan tämmönen kuin Tipu. Tipu, onneksi olkoon Tipu. Ja oliks tää nyt niinku tavallaan meidän pääpalkinto sitten tämä? Niin, juhlavin palkinto. Niin, eli kuiva kukka kimppu. Fleurin kukkakauppa tai Fleur kukka- ja puutarhamyymälä sitoi meille upean kuivakukkakimpun. Kuivakukkakimpun mukana on tuoteseloste, mitä kuivattuja kasveja siihen on sidottuna. Joo. Ja mä voisin tässä näin tehdä poikkeuksen. Eikö se aina pitänyt olla niin kuin näissä näin jutuissa piti olla niin kuin poikkeuksia? Ja mä haluaisin tämän kuivakukkakimpun ojentaa sulle, Pauliina. Oh my god! koska sä oot niin hienosti hoitanut tämän projektin. Niin kiitos. Tämä on sinulle. Kiitos. Noin. Ihanaa. Loistavaa. Hei, tämänkertainen setti oli tässä. Onks jotain? Me laitetaan viestiä voittajille. Näin. Kyllä, laitetaan viestiä voittajille ja katsotaan miten sitten niinku toimitetaan. Et Turussahan me ollaan niinku mutta ihmetellään sitä. Mutta sen pidemmittä puheemmitta Korpiforest kiittää. Moikka. Heips. Moi.